Haluatko säästää enemmän kryptokaupankäyntikuluissa? Bitgetillä kaupankäyntipalkkiot ovat jo valmiiksi matalalla tasolla. Mutta tiesitkö, että voit saada niistä vielä alennusta? Rekisteröidy Bitgettiin käyttämällä suosittelukoodia ja saat heti 50% alennuksen kaupankäyntikuluista. Helppoa ja nopeaa, eikä vaadi aiempaa kokemusta. Bitgetin kätevä tilauspaneeli näyttää aina reaaliajassa, kuinka paljon säästät kaupankäyntikuluissa. Hyödynnä alennus joka kerta, kun teet kaupan. Voit lisäksi valita joko Cross- tai Isolated Modin, jotta pääset kustomoimaan kaupankäyntiäsi täysin oman riskinsietokykysi mukaan, aina pienimmillä mahdollisilla kuluilla. Ja tallettaminen Bitgettiin onnistuu helposti, nopeat talletukset ja monipuoliset vaihtoehdot. Näin pääset hyötymään alhaisista kuluista heti alusta alkaen.